Hirveä duuni. Yeah. Jos nyt koitetaan saada kyse. Joo. Joo. Tässä camera. Kiitos. Huuda sit vaan käy. Juu, huuda. No. Eikö toi tehty ole? Ei. Nyt se kuvassa on ihan normaalista. No niin, sit taas jatkoa. Käy! Tiedätkö mä liian hitaasti? Ei, siis mä tarvitsin tälleen, että käännyt vaan seurat kameralta. Mut joo, katsotaan mikä on tosta tullut. Joo, just siinä lopussa. Vittu, mä kaikki muistin kyllä temppuja. Jotko vaan kamerasta sittenkin? En mä tiedä, voi olla se kysyäkin. Tuo on ihan hyvä hei. No. No. Eli onnistunut runni. Niin. Elikkä... Kuvausta kuvattu aamusta asti. Jee. Yeah. Aatellaan. Ota nyt tää yksi otos vielä. Otetaan yksi otos vielä. Oh yeah, let's start. Juu, elikäs tässä kämpillä ollaan ja kuvaillaan videomotrioria. Tuossa on juuri Jasu takanani ja nyt me mietitään, että seuraavat utokset ja viimeiset. Ei ole ihan viimeiset, mulla on vielä omat utokset vielä. Tänään YouTubeseen. Nyt muokataan. Video. Onks tää pettäjä kakkonen vai mikä kakkonen tää on? Paha sanoa. Mitä sä ajattelet? Tuo on kyllä paha sanoa yhtään mitään. Tää on niin monen eri videon niin kuin semmonen hybridi. Niin sanotusti. Joo. Elikkä joo, tehtiin tota vlogikanava nytte. Metsä nyt ylläpitäjänä siinä, mutta otetaan muutkin jätkät siihen mukaan sitten. Elikkä kuvattiin just sketsi. Tänään on se on out, joten käykää tsekkaa.